Ira, sä tarjoat erilaisia dominopalveluita. Sä oot tehnyt sitä 8 vuotta ja sulla on aika laaja skaala. Kerros mitä kaikkea. Mä teen erilaisia fetissejä. Sitten mulla käy transuasiakkaita. Sitten löytyy pehmeitä ja kovaa sessiointia. Sitten teen hoitajasessioita. Alistun myös itse. Ja ennen kaikkea yksi favorite-suosikki on eritteet. Ja eritteistä nimenomaan tänään puhutaan. Eikö puhuta myös jostain muusta? En mä tiedä, jostain kukista ja perhosista voidään puhua, jos sä ihan hirveästi haluat sitten ohjelman jälkeen. Voin tasoittaa tämän keskustelun puhumaan sulle kauniista mersuista. Okei. Tämä ei ole helppoa meille kummallekaan, mutta hei, kerros vähän noista eritesessioista. Joo, eli periaatteessa mulla löytyy eritteitä, niin kuin tiedätte, niin erittäin hyvää champagnea, eli pissaa, huippukaviaaria, joka on kuin suklaata. Sitten löytyy ihanaa hikeä, jota voi nuoleksia mun kainaloista, nami nami. Sitten mulla on kerran kuukaudessa kuukautiset, sitten mulla on myös valkovuotoa ja mun asiakkaista irtoaa aika paljon spermaa, joka on myös käyttökelpoista ja heidän herkkua. Lisäksi mä teen myös oksennussessioita, jota nyt ei voi lukea eritteiksi, mutta teen niitä. Sitten mä syljeskelen, räin. Eli eikö tässä ole aikamoinen? Mun mielestä on. Mikä noista on suosituin? Mä olen ihan huonona. Mikä noista on suosituin? Se menee pissan puolelle. Champagne. Mulla on erittäin hyvä champagne. Tarvitaanko sitä laseista vai miten? Tarvittaessa tarjoilen sitä lasista. Mä annan sitä myös sitten pullosta suoraan kotiin vietäväksi, suoraan kannusta, suoraan säiliöstä. Ja kaappikylmänä, jääkuutioina, kaikki on mahdollista. Okei, missä muodossa kakkaa saa? Sitä saa tuoreena, lämpimänä, mikä se nyt on kaikista parasta. Mikroon mä laitan sitä aika harvoin, mutta jos mä laitan kotipakettiin, niin sitä voi kotona sitten kuivattaa, laittaa mausteeksi ruokiin tai ihan miten lystää. Tekeekö ihmiset tommoista? No sen jälkeen, kun ne saa multa hyvää tavaraa, niin se on heidän asia, mitä ne sillä tekee, mutta kyllä mä olen kuullut, että sitä voidaan käyttää monenmoisesti. Mutta mikä siinä on? Eikö siinä ole kuitenkin jotain semmoisia, että siitä saattaa tulla kipeäksi tai? Ulosteesta ei kovinkaan terveestä ulosteesta, niin kuin Villi Irakki on terve ihminen, ja siitä ei kipeäksi tule. Eli voi korkeintaan mennä vatsa pikkasen kuralle, mutta yleensä mun orjat ei edes kerro niin tapahtuneen. Elikkä niin vaikka meniskin, niin se ei varmaan niin hirveästi haittaa. Joo, niin se ei sitten sillain haittaa. Sulla on ilmeisesti tekniikka hallussa, eli sä voit tuottaa erilaista pissaa ja erilaista kakkaa maku- ja kiintymystoiveiden mukaan. Kyllä. Eli mä voin käyttää tiettyä ruokavalioita, jos halutaan, että siellä on jotain tiettyjä pähkinöitä tai porkkanaa tai voin herkutella suklaalla millä tahansa ja kuoruttaa ja maustaa sitä kaviaaria sitten näillä muillakin herkuilla. Onko ihmisillä erikoisvaatimuksia? Aika harvoin siis sinällään mitään erikoisempaa vaatimusta. Kuukautisvuotoa ei oikein voi sä et siitä mitään tiedä, mutta siitä ei oikein voi, sille ei voi tehdä mitään. Joo, se tulee kerran kuussa ja sitten jos haluaa ajoittaa, että todella saa kunnon vuodot, niin kannattaa sitten soittaa mulle muutama päivää ennakkoon, että milloin on se paras päivä. Eli, mutta onko tuossa silleen kun yleensä naiset yrittää säännöstellä ja poistaa kuukautisia, niin olisiko sulla jotain mahdollisuutta saada ne esimerkiksi niin, että sulla olisi kerran viikossa niin ei olisi menkkaa 3 viikkoa olisi? Eikö se olisi sulle hyvä? Joo, voisi itse asiassa aika harkita, mutta ei ole tullut mieleen, että joo, itse asiassa mä luulen kuitenkin, että kannattaa varmaan pitää normaalina toi ruumiilla toiminta. Niin kuin se mullakin tunnetusti on aika hyvää. Pakko olla hyvää tossa noin. Mutta ei puhuta hinnoista, mutta onko se että onko esimerkiksi kuukautin vuoto kalliimpaa sen takia, koska se on harvempaa kuin esimerkiksi pissa ja kakka? No mä olen hinnoitellut sen sillaan pikkasen kalliimmaksi, mutta se ei ole mitenkään ylihintaista, että kyllä varmaan sen kukkaro kestää sen herkun. Selvä. Sä oot varmaan, väittäisitkö, että olet Suomen kovin alalla? Joo, tällaista huhua kuuluu. En tiedä, pitääkö se paikkaansa. Mistähän se johtuu? Missä sulla itselläsi menee rajat vai onko niitä? No periaatteessa mä itse myös alistun ja olen tottunut alistuu vissiin ilmeisesti hyvin, koska mulla on kiltin orjatytön maine. Ja mitä mä en ihmisille tekisi, mä en tuo mielellään eläimiä studiolleni. Mielellään? Eikä lapsia. Mikä tarkoittaa siis, mielellään? Jos joku tuo koiransa sinne, niin koira saa kyllä katsoa meidän sessio. Okay. Mutta mä en sitten koske siihen koiraan, enkä tee sille mitään, eikä koira tee minulle. Mutta jos joku pelvokoira haluaa seurata sitten sen sessioon, niin katsokoon. Mikä se on hurjinta, mitä sä oot itse tehnyt? Hurjinta, mitä mä oon itse tehnyt?
mikä tässä nyt enää tuntuu hurjalta, Niin. kun on kaikki tehty, että en voi sanoa. Ehkä sitä odottaa aina sitä uutta ja uutta työpäivää, että jospa mä tänään kokisin jotain hurjempaa ja hurjempaa, kun kaikki on varmaan jo kuitenkin aika lailla kertaalleen tehty. Mietin silloin, kun meillä oli ne yhdet SM-tyypit täällä, että tuleeko siinä tosiaan semmoinen, että sit kun sä aloitat tuon homman, niin jossain vaiheessa ei ole mitään muuta enää, mitä sä voisit tehdä. Joo, mäkin yritin päästä alalta eroon, mutta tässä sitä vielä ollaan. Eli ilmeisesti tähän kuitenkin syntyy tietynlainen tämmöinen addiktio. Eli oppii pitämään tästä niin paljon, että semmoinen paluu semmoiseen normaaliin voi olla tämän jälkeen aika vaikea. Mä tässä välissä muistutan, eli te voitte soittaa ja kysellä Villi-Iralta, jos teitä kiinnostaa aihe 09648674. Itse asiassa me voitaisiin ottaa saman tien eka puhelu. Haloo, kukas siellä? Halo Janna. Haloo. Täällä on Anne, terve. Moi Anne, olisiko sulta Iralta kysyttävää? No ois ihan varmaan lukuisa kysymys parvi, mutta mistäkö aloittaisi? Ihan hienoa, että löytyy Villi Iran kaltaisia naisia. Tämä on ollut hyvin yleissivistävää, voisi sanoa. Ja mistäköhän se johtuu, että joku saa kiksei ulosteista? Se on erittäin hyvä kysymys. Varmaan, että lapsuuden trauma voisi olla taustalla. Niinpä niinku kaikki asiat koko elämässä. Niin. Joo, mä en todellakaan ole tiennyt, että tällaista edes on, että niinku kakkaa sit jostain annospaketeista ja Niin. ihan mielenkiintoista, ei siinä mitään, mutta hienoa, että joku tämmönenkin pervo saa tarpeensa tyydytettyä, että Villi-Iralle vaan pointsit. Hyvä. Kiitos kysymyksestä. Eli onko sulla mitään käsitystä tämmöistä niin kuin, radalta, tai mistä sitä sanois, että mistä tämä tulee? Mä luulen, että siinä varmaankin on monia eri syitä ihmisillä taustoilla, että minkä takia juuri eritteet kiinnostaa. Ja mä en koskaan asiakkaaltani kysy, että minkä takia tulit nauttimaan mun paskaannosta tai minkä takia nyt juuri kusta tähän janoon tai näin edelleen. Elikkä mä haluankin pitää niiden asiakkaiden ne omat salaiset taipumukset. Se ei itse asiassa oikeastaan mulle kuulu, jos joku haluaa niistä kertoa, että minkä takia hän juuri pitää minun pissasta ja kakasta. Okei, mä mielellään kuuntelen sen, mutta pohjimmainen juttu on ehkä kuitenkin se, että se on hyvin tämmöinen rankka alistamisen muoto. Saada toisen eritteitä. Osaatko keksiä rankempaa? Osaisinko mä keksiä rankempaa? Puukottaminen. No yök. puukottaminen, mutta sillä ei ole mitään tekemistä SM:n kanssa. Jos puhutaan alistuksesta, niin tietysti henkisesti pystyy ihmistä alistamaan aika rankoilla tavoilla. Voi mennä aika semmoisiin syviin juttuihin, jotka voi haavoittaa paljon pahemmin kuin mun pieni pissakakkasessio. Otetaanpa tähän väliin taas yksi puhelu. No niin, täällä touhutippa ja kukas siellä? Marianna. No moi Marianne, olisiko Iralta kysyttävää? No ei varsinaisesti kysytään tähän kommentoitavaa. Eli mä oon periaatteessa suvaitsevainen ihminen ja silleen, mutta kyllä mun mielestä jotain rajaa pitäisi olla, että tää kuulostaa kyllä aika omituiselta, että ymmärrän sitä, että miksi niinku pitäisi pervoille olla tommosia niinku palveluja, että mun mielestä se on niinku, anteeksi vaan, se on mun mielestä vähän sairasta. Että jotain rajaa sentään. Totta kai. Vaan. Siis mullakin on ammatissa, mikä mä oon kritisoimaan ketään, mutta siis mä suosittelisin sulle, mä en muista mikä se tän kauniin naisen nimi olikaan, mutta kun hän sanoi, että vaikea on palvella normaali elämään, niin mun mielestä ehkä kuitenkin kannattaisi yrittää. Että mun mielestä toi vaikuttaa niin karmeelta, että miten kukaan voi säilyttää täysjärkisenä, jos tekee tuommoista duunia. Hyvä, kiitos puhelusta. Jokaisella on toki oikeus mielipiteeseensä. Tuleeko usein tällaisia asenteita? Joo, asenteita tulee todella usein ja ihmiset, jotka ei ole kokenut tällaisia asioita, eivätkä välitä henkilökohtaisesti. Jokaisilla on omat pervot mieltymyksensä ja olen itsekin pervo, täytyy myöntää se, että tämmöistä teen, mutta mulla on oma asiakaspiiri, joka tästä myös pitää. Eli meillä on keskenämme kivaa ja emme tee kellekään yhtään mitään. Mutta varmaan yleinen sen takia niinku, käsitys tästä tämän sairasta se, että se on niinku ensinnäkin tabu meidän yhteiskunnassa. Ja uloskeet on likaisia asioita, eritteet on likaisia asioita. Ja sitten tosiaan, kun siitä ei puhuta, ei kukaan sano, että mä dikkaan paskasta, koska mä en ikinä törmännyt kehenkään, kuka olisi ikannut edes niinku kusesta. Kyllä, ja sun paras ystävä saattaa jopa pitää niin sitä mä just tarkoitan, että niinku ne on sellaisia asioita, mistä ei puhuta, eli ei sitä tiedä, kenen niinku lähipiirissä löytyy minkälaista. Mitä sä olet mieltä äskeisen soittajan siitä kommentista, että
pervoille ei pitäisi olla tällaisia palveluja tarjolla? Meitä pervoja ihmisiä on meidän joukossa ja mä luulen, että kyllä pervo pervon tuntee ja pervo pervon hakee. Niin. Eli tarpeita on tarve tyydyttää. Niinpä. Jos on kysyntää, niin mun mielestä kyllä pitää olla tarjontaakin. Okei, ei kaikille jutuille. Semmoista, jotka menee niinku laillisuuksia niille ynnä muuta. Mutta ei tässä ole niinku mitään semmoista. Tää on keskinäistä pervoilua ja kivaa. Niin. Kauheasti pukkaa puhelua, otetaan sulle taas Oi, puhelu. Eli kukas siellä? Tässä on Jakke. Hei. Moi Jakke, milläs mielellä? Olisiko kysyttävää, kommentoitavaa? Joo, mä ajattelin kysyä tuolta Villialta semmoista kysymystä, että kun mä en ole itse koskaan maistanut, enkä ajatellutkaan maistaa ihmisen ulosteita, niin pystyisit millä tavalla kuvailemaan, miltä ne maistuu? Miltä maistuu? No mulle todellakin nämä eritteet on tuttuja, että mä en tuputa niitä vaan toisille, vaan tiedän myös miltä nämä maistuu. Joo. Eli virtsa on mun mielestä pikkasen sellaista hapanta, vähän sellaista kirvakkaan makuista. Sitten uloste on sellaista... Siis verrattuna niinku ruokiin? Siis Mitä? pystyykö jonkin ruoka-aineisiin verrattamaan tällä? Siis pystyykö vertaa ruoka-aineisiin? Niin, siis No mikään juoma ei verrattuna ole... mihin se maistuisi? Joo, mikään juoma ei ole kuin virtsaa, eli puhutaan samppanjasta, mutta mikään samppanjakaan ei ole niin hyvä kuin virtsa. Tai paha. Joo. Ja sitten uloste, se on sellaista aika pehmeän makuista, sellaista pikkasen riippuen tietenkin mitä ollaan nautittu ja syöty. Et esimerkiksi voimakkaat lihapullat antaa siihen aika voimakkaan lihapullan maun. Mut hei kuule, kyllä sun kannattaa maistaa. Tää on niin helppo asia, että tutustuminen siihen niin oman peräsuolen kautta niin ei tarvitse tulla edes minun luokse. Kiitos. En näin kuitenkaan. Kiitos Jakke puhelusta. Mites esimerkiksi Japanissa, joka on tietysti pervojen suuri valtakunta, ainakin näin meille väitetään, niin siellä saa kakkaa muun muassa konvehtien, luksuskonvehtien muodossa. Kuinka pitkään sä oot jalostanut tuotteistanut Meneekö omia ihan eritteitä? maksalaatikko vai lukeeko niissä niinku sun nimi ja tää Villi Iran sinistä? Mulla on eräs asiakas, joka kerää jopa niin kuin meidän dominoiden ulosteita. Että hänellä on kotona niitä eri varastot ja hän kyllä kirjoittaa sinne, kenen ne on. Vuosikertakakkaa. Joo. Et en tiedä miltä ne näyttää sitten sen jälkeen ja pakastaako hän niitä. Kakkakellari. Siitä mä en ole ihan varma, mutta mä todellakin ajattelen, että asiakas käyttää sen niin kuin hän parhaimmaksi näkee, syö sen sitten iltapalaksi tai pistää pakastimeen ja syö sitten. Toivottavasti se sun paras kaveri, joka on viehtynyt näihin eritteeseen, niin ei Mistä tee olette sulle keksineet ruokaa. mun paras kaveri on viehtynyt eritteeseen? Villi Ravaa vihjasi. Vai oliko se joku, joka sanoi puhelimessa? Niin joo, en Hei, tiedä. otetaan pikapikaa vielä yksi puhelu, eli kukas siellä? Jenne täällä, moi. Moi Jenni. Mitäs sanoisit? Olisin kysynyt täällä teidän erikoiselta vieraalta semmoista, että saat sä itse kiksejä näistä eritteistä? Saan. Kiitos kysymyksestä. Niin, Ja vastaus saan. tuli ja... Eli saat. Senpä takia juuri saan. Onko ne jotenkin erilaiset kiksit kuin... Tai siis onko niinku erilaatuisesta seksistä, saako sun mielestä erilaisia kiksejä? Ja jos puhutaan seksistä, niin erilaatuista seksistä saa erilaisia kiksejä. Ja jokainen ikinen erilainen kakkatilannekin ainutkertainen asiakkaan kanssa. Et todellakin niin se on semmoinen ainutkertainen tapahtuma, kun mä teen kakkasession ja mun kiksit on yleensä ottaen hyviä. Harrastat sä ollenkaan tavallista seksiä? Joo, ja itse asiassa mä en oikeastaan luokittele tätä SM itse asiassa seksistiseksi sillä lailla, niin kuin mun asiakkaat yleensä sen näkee. Ja mä itse harrastan hyvin normiseksiä ja välillä vähän pervoseksiä ja... Kerro Villi-Ira vielä se, että mikä sua ittees ällöttää maailmassa? Ei tarvi liittyä seksiin. Ahdasmielisyys. Ihmisten ahdasmielisyys. Se kapea-alaisuus, että me ei voida nähdä, että me ollaan erilaisia ja me ollaan eri tavalla pervoja tai sitten joku ei ole tippaakaan pervo. Hyvä, kiitos paljon kun olit Pitäis pistää joku netti? avartavana vieraan. Niin kerro nyt, että mistä sut saa Mainospätkä. kiinni. Joo, eli nettisivut www.seksilipas.net. Sieltä löytyy pervoja naisia. Ja mulle voi soittaa numero 0440 555 602 ja Villi-Ira vastaa. Se oli helppo. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos Ira. Ja vierailusta. me mennään katkolle ja... Halo, Haloo? moi. Moi. Anna tulla. Haistakaa vittu ruman huora. Sulle pitäisi sieltä moottori saada pilluun. Minulleko puhut? Tää oli... Joo. Sä oot Joo. ykkönen tällä hetkellä. Okei, siitä se lähtee, mutta Hartolle kiitos kans jotain. Joo, vitun mulkut. Yes,
Hyvä, Vittu, no tää oli niin. hyvä. Ja sieltä nyt alkaa löytyä oikeita linjaa. Eli seuraava puhelu, haloo, mitä asiaa? Tää on soittanut tänne